Ai että mikä päivä tänään onkin kyseessä. Syyskuun loppuun asti voimme saada Tunin-kauppaa keskikorpi 10 koodin. Muistin käyttää kuule koodia. Ja tilasin Vitoon uudet etuvalot. LED-malliset. Eli tuossa mun Vitossa tosiaan, niin siinähän on ollut tällaiset karvalakkimallin valot. Eli halogeenit näyttää älyttömän rumilta kautta tylsiltä. Niin, tilasin valot ja nehän saapu ja on Vimosen päälle. Eli täällä on valot ja mä halusin itse asiassa laittaa toisen jo paikalle, niin näytetäänpä, että minkä näköinen on ero. Siinä ja voilà. Siinä on uusi. Eli ne näyttää tosi paljon justiin niinku semmoset, niinku ne alkuperäisenä on, niin muuttaa ilmettä aivan älyttömän paljon. Eli olen todella tyytyväinen. Semmosia muutamia juttuja, mitä pitää testata tuossa kun pääsee, että miten ne pelaa. Mutta ne on tosiaan plug and play. Paikalle ei pitäisi herjata mitään. Kaikki pitäisi olla hyvin, niin katsotaanko saadaan paikalle. Ja nyt, ai että mä oon odottanut tätä. Kesä on jouduttu kärsii, eli sen suhteen, ettei ole lisävaloja käytetty. Niin nyt on aika paljastaa sitä 3 kappaletta laaseri sentinelejä. Hommattu RST Steeliltä. Siinä on RST Steeliltä putkit ja Cliventausta. Niin, nyt alkaa olla muuten kohta se aika, että kannattaa ruveta ostelemaan lisävaloja ja putkia. Mut joo, mä jatkan vielä värkkäämistä. Ei mitään, kohta on paikalla. Car Vertical, koodilla Motorsport 20 pinnaa alennusta. Täällä olisi kuule meillä tämmönen S5 Audi, eli avomalli. Kesä on ehkä mennyt pikkusen jo ohi, mutta siis tässähän olisi sopivasti talvelle homma. Ei, tässä on joku kerännyt tehdä kuule se homma ja tuolla lailla ajettu auto paskaksi ja ai että, sinnehän on tullut kuule komiasti niin uutta puskuria. Mutta S5 on kuitenkin jonkun verran harvinainen auto ja se on hyvällä moottorilla, niin tuomastakin autoa kostaa, niin haluaisin, että se olisi kuitenkin ihan kunnossa. Näyttää olevan supercharged, eli se on tehomylly tämmönen auto. Car Verticalista tosiaan löytyy kaikki nämä tiedot, että mitä täälläkin näkyy kilometrinousut, miten on ollut ja tääkin näkyy esimerkiksi, että tää on ollut Kroatiassa tää auto, niin näkyy, että missä on tuotu ja mihin on mennyt. 330 heppaa tai 329 heppoja ja saksalainenhan se on. Koodilla Motorsport 20 pinnaa alennusta tai sitten käyttää tuolla meidän videolisäteossa olevaa linkkiä. Oi, kun se näyttää hyvältä. Mä en malttanut olla kiillottamatta. Siinä on nyt Vitossa uudet valot ja ne tuli tosiaan Tunin-kaupalta. Sieltä piti itse muistaa hyödyntää sitä koodia kans, niin tuli tilattua. Ja oikeesti täytyy sanoa, että auton keula tai siis koko ulkonäkö uudistuu tosi paljon. Ja nyt varsinkin sitten kun mulla on ollut näitä lisävalot tässä, niin nyt ne sopii tuohon, koska ne on samaa tyyliä. Olen erittäin tyytyväinen tähän upgradeen. Mä tein vielä semmosen, tää on kato, tässä on joku mikähän lie tanskalainen joku navettayhtiö tämä on omistanut joskus, niin vähän koitin kiillottaa sitä, niin katos aika hyvin, että tuli hyvän näköinen. Tuli testattua tuossa noin, niin itse asiassa se millä kiillotin, niin oli myllykone ja sitten käytin kinkartturi tämmöstä polissia. Niin, ihan vaan sillä niin lähti kyllä tosi hyväksi, että täytyy sanoa, että oli hyvä. Autodudelta on nuot hommattu kaikki. Ja sen verran, että meillä on pussi ei ole tällä hetkellä pihalla, niin mä joudun vähän pakkaan tänne auton kyytiin. Jos joku on miettinyt minkälainen tämä on. Muuten tämä Vito täältä sisältä ja tuolta noin, niin tuollahan on tuommoinen hyvä takatila. Tässä mulla on tämmönen keskisäilytystila. Saa kato penkit laitettua nuin. Ja tää on 2-paikkainen. Mä oon nimenomaan halunnut 2-paikkaisen. Täältä löytyy DD-audio, Sound Digital ja Helixin Display. Eli täällä on rockilaitteet on hyvät. AI Group, DD-audio, totta kai. Vähän on likainen auto sisältä, mutta ihan ok. Ja tuo on tosiaan hyvä tuo takatila. Sen takia, että mä pystyn renkaita kuskaan, niin mä saan sinne yli 20 rengasta. Vaikka se on noin paljon kuitenkin jatkettu tuo. Nyt siellä on meidän kaikkia tämmöistä tavaraa. Mitä pitää ottaa tuonne Nivalan kisaan mukaan, mutta pikku tallisiivous ja vähän vitoimurointia sisältä, niin kyllä se pikkuhiljaa tästä. Tosiaan se, miksi meillä ei ole pussi pihalla, niin selviää kohta. Vaikka täällä Temialakalla ei ole ihan hyvää huomenta. Huomenta Mihin ollaan matkalla? Nyt mennään niinkin kauas kuin tuohon Nivalaan.
Ihan naapuripitäjiä. Nyt ei tarvinnut lähteä viikkoa aikaisemmin. Ei tarvinnut. Mikä fiilis? Aivan mukavaa lähteä. Mä uskon, että tuolla on aika paljon meidän faneja ja väkiä, kun se on ilmainen tapahtuma yleisölle, niin varmasti on porukka. Tulee varmasti hyvää ja mä ainakin ootan innolla sitä, että ollaan saatu meidän alueelle riftingin rata. Kyllä, että hieno nähdä, että miten se nyt toimii. Uskon, että hieno tapahtuma. Eiköhän sitä tuu. Miten minusta tuntuu, että meillä ei meinaa midiä ja vähän vajaaksi tätä vitoos, niin pitäisikö meillä laittaa DD-audiota? Pitää Pekalle soittaa, niin jos sieltä tulisi jotakin. Kerropa Tepi huviksi, että sä nyt samalla kun ollaan matkalla, niin voiko tossa sanoa, että mitä täällä niin kerro mitä laitteistoa löytyy tällä hetkellä vitoosta. Meillä taitaa olla Ground Zeroa olla nyt tällä. Ei, Aisonicia. Aisonikin vahvi, mutta eikä ollut Ketsetan passot vai? Joo, Ketsetan passot löytyy, eli ne on sitten Team Pöytälaakso. Joo. Sitten Sound Digitaalinen 3-tonninen pääte Supeille. Sitten näihin saa katsoa suoraan vitoon niin sopivia semmosia kaiutin adaptereita, niin ne on laitettu tänne. Ja sitten sen jälkeen niin siellä on Aisonin kierkkasarja, että ne diskantikki meni tuonne oikealle paikalle. Kyllä. Mutta vähän vois saada vielä potkua ja kyllä me DD-audioon luotetaan, niin pitää ehkä vaihtaa midit DD-audioon. Niin se voi olla, joo. Se on ihmekkana tuo Pöytälaakson porukki yrittänyt keulia tuolla reissulla, että niillä olisi mukaan paremmat lupparivehkeet, mutta eihän ne pärjää meidän Supeille millään. Ei millään. Nyt Nivala. Ai makia, tässä ei paljon renkaa kuluisi, jos tässä arpiais suttaa. Tämähän on Nivala Drift. Tää on entinen liukkaankelirata. Tämähän on lähtökohtaisesti, niin tämä paikka on tarkoitettu driftaukseen, eli liukkaankelirata. Tällä hetkellä sitä on muutettu vaan sen verran, että se ei ole enää liukkaankelirata, että kyllä täällä on ihan pitävä uusi asfaltti. Ajoin ensimmäisen kerran tuonne, olipa jännä tunne. Ei toiminut käsijarru, kun mä lähdin sinne, niin ei oikein päässyt ajamaan, että ei tiennyt ja mä en tiedä rataa eikä mitään, niin olen erittäin epätyytyväinen, mutta kyllä mä tiedän, että seuraavan kerran kun mä ajan sinne, niin ei siinä ole sitten mitään, sitten pystyy ajamaan läheltä ja kaikki on hyvin. Mut niin. On kyllä mahtavaa. Kyllä täällä on pojat tehneet tosi ison duunin ja mahtava. Toivotaan, että tulee hyvä päivä. Ei pitänyt sataa ollenkaan, niin mä en tiedä mistä se oikein nyt löysi tämmösen pikku ripsasun tähän. Jostakin näköjään tuli, mutta ei se mitään. Kyllähän se kuivaa tästä, ei se koko päivä ainakaan saja. Black Smoke ei ole näköjään vielä tullut tänne. Jännä nähdä, niillä on uusi auto, niin pitää siisti nähdä, että minkälainen kapistus siellä on. Kahvia voisi ruveta keittää. Ja myyntiä meillä tulee olemaan, että täällä myyntilipöydät laittaa, mutta katsotaankohan me vähän aikaa, että mihin tämä saje kehittyy. Oli vähän kiire aikataulu, kun tänne Black Smokea pitää ensin kyyvittää, niin meillä tuli tuo kuuluttaja kyytiin, niin piti tehdä penkin kiinni, että laittaa penkki paikalle. Mutta se on siitä hyvä, että nyt se on paikalla. Enää ei tarvitse miettiä, että miten se laitetaan paikalle. Moi. Moi. Kyllä syksy on kylmää aikaa. No, sulla on villatakki täällä. Niin jo. Mulla on samanlainen villatakki. Ei oo sama merkkinen, mutta sama. Niin on. Mulla on vaan tässä tämmönen ja sulla on tässä. Niin. Joo. Oottaako Markku jo ruuvailu? Joo. Mä ystävä kahta. Pitäisikö laittaa tähän klippiä siitä? Miksei sulla sitä uuden karhia relle? Se on mennyt pois. Mua kiusattiin siitä, niin mun tuli. Niin sehän siitä nyt on kovin kauan, kun sä kehkuit sitä maailmanmarkkaa. Joo, mutta sitten kun mä tulin tänne kerran, niin Mika nauroi niin, että veet valuu silmistä ja ne oli moittinut, että se on joku liikkuva roskamänttä. Niin sen jälkeen mä menin itkiin kotiin, niin mä myin. Se oli erittäin hauska, kun Mika oli moittinut sun relluun. No mutta ei se minusta ollut hauskaa, kun sehän kiusasi. Mutta kyllä säkin nauroit siinä. Niin nauroin. No niin. Sitähän pitää olla huumoria. I'm not a meteorologist, mutta tuota pilvi ei näytä hyvältä.
rätisee. Onko sulla tuolta kaapeli? Mä tarvitsen sen. Näpy. Ei pelaa. Heti kun meni kyytiin, niin lopetti toimi. Ei passaa. Rätisee kun on. Se ei ottanut näin kierroksia tätä lopussa. Ai ja. Katsotaan loppu. Voidaanko vähän rytätä? Joo. Eikä siinä pitää lähteä uskoon. Mikä oli homman nimi? Puola vaihdettiin. Siellä oli kakkonen käynyt pimienä välissä. Justi. Käykö sä testaa? Vähän pistää. Nytkö toimii? Joo, mä kävin vähän testaa. ...97 punkt. Aika kova. Käkkäri on huono, se ei pelaa tuossa alussa, kun menee ekahan mutkaan, niin se menee pohjaan, mutta tää varten talvella sitten remontteerataan. Mikähän sille on tullut? Sehän on ollut vaan kyysä pussissa. No mä en oikein tiedä, että mikä siinä nyt on. Se on vähän huono. Mä lämmitin nyt sitä aika paljon nykeen jarrua, niin se oli vähän paremmin. Tää voi olla, että siellä on joku pulttikin löysällä tai jotain. Kyllä me tämän kisan pärjätään ihan täydempää. Ei ole ongelma. Top 8 jatkuu, eli top 4. Nyt siistiä. Perkkiö tuli kyllä tosi lähellä oikeastaan koko raja, että saataan jää kyllä ihan iholla kiinni. Ei siinä mun mielestä näkynyt mitään isompia virheitäkään. Mullahan oli vähän ehkä heikko tuo liivi. Ja tässä lopussa tuo Perkkiö vähän ajautui sisempää linjaa, mutta muuten se tuli kyllä hyvin perässä. Yes.
Tää viimeinenkö? Mä en nähnyt enää mitään. Tänne tulee ihan hulluna. Ei, mutta siis tuo on liikenneympärän muuri. Niin, siinä lopussa. Mä olin ihan savua täynnä. astuu lauteille ja sen jälkeen meni äiti. Ja silloin katsominen jättää muuta vaan. Ja jatkoon. Maaliin! Ihan kiva, ihan kiva. Tai on tosi kiva. Kyllä on hatunnostoarvoinen. Perkki ajoi kyllä hienosti. Ajo tosi hienosti. Jos joutunut lykähän ihan kaikki. Kuka se on? Matias. Linden. Rautio Motorsport. Pitää kato nivalalaisia virmoja löytyy täällähän. Kato RST-stiiliä ja Best Classia ja Marko Korkiakoskia. Tää se Nivala saa niinkö edustaa. No, tietenkin ollaan niin lähellä Ylivieskaa, niin saa Ylivieskan firmakin näkyvyyttä. Ja Pro-Estori on tietenkin Nivalasta. Tietenkin. Waiting for the song